pallon tilavuus. Eli tässä on pallon tilavuuden laskukaava. Eli 4/3 kertaa pi kertaa kyseisen pallon säde potenssiin 3. Meillä on tästä teille esimerkkitehtävä. Esimerkkitehtävä kuuluu näin. Rakennuksen katolla on lasista valmistettu puolipallon muotoinen kupoliikkuna, jonka halkaisija on 2,8 metriä ja lasin paksuus on 3,0 millimetriä. Kuinka paljon ikkuna painaa, kun lasin tiheys on 2500 kilogrammaa per metriä kolmanteen. Eli tässä teille näkyy, miten tämä lasku suoritetaan. Eli ensiksi lasketaan koko puolipallon tilavuus, sen jälkeen lasketaan lasin sisäpinnan sisään jäävän puolipallon tilavuus, jonka jälkeen lasketaan näiden erotus, joka on lasin tilavuus. Kerrotaan tilavuus lasin tiheydellä, josta saadaan lasin paino. Ja tässä on kuva, johon on merkitty puolipallon halkaisija ja lasin sisäpinnan sisään jäävän puolipallon halkaisija. Ja tässä näette, kuinka laskeminen tapahtuu käytännössä. Tämä on tällaista.